No niin, kyllä se aika rientää. Kello on jo 6. Eli iltapäivään tässä ja heti keskiviikkoon. Ja tossa tuli tänään vaan kaupassa käytyä Lidlin puolella ja meillä olisi testissä tämmöstä. Joku kahvijuttu tää on. Joku krommi vai mikä kahvijuttu tää on, niin maistellaan tällaista kahvi. Oikein kunnon kahvipapuja Lidlistä käytiin. En ole aikaisemmin tällaista maistanut. Tiesi, onko näissä, kuinka hyviä nämä on nämä, mutta näissä on aika paljon kaikkea rasvaa ja sun muuta, mitä näissä sitten yleensä onkin. Että kyllä tää voi olla ihan syötävä näin, tämmönen kahvi. Niin ruvetaan maistelemaan ja katsoa, minkälaista se on. Sen näköistä, niin ruvetaan sitten maistaa. Joo, tosi vahva tää kahvi tässä, eli tosi vahva kahvi. Yllättävän hyvä. Mä tykkään tämmöisistä, vaikka mä en yleensä tällaisia ostakaan näitä. Tämmöisiä, mitä nämä on kaikki suklaasysteemit. Ne on yleensä niin pirun huonoja. Niin. Tää on yllättävän hyvä. Tässä tosi hyvin maistuu kahvia. Ei oikeastaan ole niin, ei ole kovin pahanmakunen. Yllättävän hyvä. Kannattaa maistaa, jos tämmöisistä tykkää. Tää on ihan hyvä vaihtoehto. Tämmöiselle, jos haluaa herkutella jotain hyvää ostaa, niin tää on ihan... Että kyllä mä tälle jo 3/5 annan. Ei tää mun suosikkilistaan pääse, mutta ihan nopeeksi tämmöiseksi herkutteluksi tää on ihan loistava. Eikä maksanut kun, oliks tää 55 senttiä kappale. Halvalla lähtee, että siihen tosi hyvää halvallakin saa, että yllätyin, että miten tää voi olla tosi hyvää, että joo, eli kannattaa maistaa. Tosi hyvää on. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kahvia, saatanaa.